niin, tervetuloa tänne Wales vastaan Tanska-pelin pariin. EM-kisojen ensimmäinen pudotuspeli on lähdössä käyntiin pian. Paulsen kääntyy hyvin, vetopaikka ja maali! Siellä se on, Tanska tasoittaa 1-1. Ja Dolberg saa katsottua, ei rikettä. Paulsen takas Dolbergille ja Dolberg tekee sen! Aika 1 minuutti. Moreno ratkaisee Espanjalle. Nyt vastaisi Spinazzola. Kuitenkin keskittää ennestä. Ja pallo maaliin. Tolpan kautta. Mertens. Aivan älyttömän hieno maali. Mertensiltä tähän. Breitwaite pelaa takas Olsenille. Hyvä paikka Tanskalla. Lähteekö Olsen syöttävän? Yrittää siinä vissiin syöttää, mutta ei saa syöttää. Mutta sen jälkeen vetää. Kaunis maali. Skob Olsen tekee tästä maalin. Ja Tanska siirtyy 1-0 johtoon. No niin, tervetuloa tänne Italia vastaan Espanjan pelin pariin. EM-kisojen ensimmäinen välieräottelu. Insigne takas Immobilelle. Siirro Immobile! Ei tee. Todella hyvä veto. Jankkaria vetämässä Morata. Mutta Donnarumma torjuu! Donnarumma! Ei saa Espanja tehtyä. Morattalla paikka, mutta aivan älyttömän hyvä venytys Donnarummalta. No niin, morjesta vaan kaikille, se olisi täällä taas jälleen kerran uuden videon parissa ja tällä kertaa uuden EM-kisa extra videon parissa. Jakso numero 2 ja toiseksi viimeinen jakso, eli 3 jaksoa näitä pitäisi tulla. Tämä tulee nyt ennen finaalia ja seuraava tulee finaalien jälkeen ja eka tuli kesken playoffien kautta pudotuspelien, mutta lohkovaiheen jälkeen, jossa katsottiin kaikki lohkovaiheen pelit. Tässä videossa muutama äänestys teille mun EM-kisoihin liittyen, että kuka on paras pelaaja, maalivahti, niin edelleen. Tässä videossa myös nähdään vähän maalipörssiä, joka tulee vielä päivitetty versio siitä vikaan EM-ekstraan, ja myös varmaan tuohon EM-kisafinaali-videoon itsensä tulee tuo maalipörssi loppuun. Sitten katsotaan tässä kaikki nuo pudotuspelien tulokset, eli verrataan oikean elämän pelejä mun peleihin. Ja sitten vielä vikassa jaksossa, eli seuraavassa EM-kisa extra jaksossa katsotaan tuo finaali, verrataan mun finaalipeliä oikea elämä finaalipeliin, katsotaan vähän turnausta kokonaisuudessaan ja niin edelleen. Ja siellä siis nuo äänestyksien tulokset, eli nähdään kuka pelaaja voittaa meidän EM-kisojen suhteen parhaan pelaajan palkinnon ja niin edelleen. EM-kisa äänestykset. Ensimmäisenä äänestyksenä meillä on Tetepan EM-kisojen paras pelaaja. Ja ehdokkoina tälle palkinnolle ovat Harry Kane. Mutta nyt on todella hyvä vastahyökkäys. Harry Kane, 3 pelaajaa on nyt läpi. 3 vastaan maalivahti. Harry Kane vetää itse tolpan kautta pallo uppoa maaliin. Zero Immobile. Tuo palloa. Keskellä on myös Immobile. Pelaa Immobilelle ja se on siellä. Italia 2-0. Zero Immobile maalin tekijänä. Wout Weghorst. Weghorst. And he scored not once, but twice. Dries Mertens. Ja nyt vastaisi se Spinazzola. Kuitenkin keskittää ennestä. Ja pallo maaliin. Tolpan kautta. Mertens. Aivan älyttömän hieno maali. Romelu Lukaku. Eden Hazard pistää takas Lukakulle. Lukaku ottaa hyvin pallon haltuun. Romelu Lukaku. Ja pallo on maalissa. Ensimmäinen maali tähän peliin. Ja se tulee Lukakulle. Seuraava äänestys on Tetepan EM-kisojen paras maalivahti. Ehdokkaina ovat Lukas Radetski. Ja nyt on vaikeaa Suomella, mutta Lukas Radetski, aivan älytön torjunta häneltä tähän. Vas vetää ja Radetski venyttää aivan älyttömän venytyksen siihen. Donnarumma. Rankkaria vetämässä Morata. Mutta Donnarumma torjuu! Donnarumma! Ei saa Espanja tehtyä. Morattalla paikka, mutta aivan älyttömän hyvä venytys Donnarummalta. Simon syöttää Sakarialle ja laittaa Severovicille torjunta. Ja toinen torjunta! Aivan uskomaton torjunta. Simon torjuu. Siellä siis Severovic pääsee eka vetämään. Siinä on vähän huonossa asennossa Simon, mutta sitten toiseenkin vetoon Simon venyttää aivan älyttömän tärkeän torjunnan. Gulassi. Pereira saa pallon.
Ja Pereira vetää kaukaa, mutta Gulasi venyy tähän. Tilanne pysyy yhdessä. Pereira tosiaan Daniela Pereiralle pallo putoaa sinne boksin ulkopuolelle. Todella hyvä veto on menossa yläkulmaan, mutta venytys on aivan älytön kyllä Gulasilta. Sakir. And now Shaqiri. Wonderful chance. And the keeper had to react in an instant. Oh, and does he? Wow, does he react? What a save that is. Seuraavana äänestyksenä on Tetepan EM-kisojen hienoin maali. Ehdokkaina ovat Sanson maali Kroatiaa vastaan. Saa pidettyä pallon Harry Kane. Syöttää läpi Sansolle. Maalivahti tulee vastaan. Sancho chippaa! Ja sinne se menee tolpan kautta. Sancho chippaa kroatialaismaalivahdin ylipallon. Harry Kane tarjoilee laitaa. Maalivahti lähtee vastaan. Ei tule loppuun asti. Jää vähän puoliväliin. Ja Sancho. Dortmundin hyökkääjä chippaa, ainakin kuvaushetkellä Dortmundin hyökkääjä, ehkä siirtyvässä Manchester Unitediin. Ronaldon maali Unkaria vastaan. Portugali heti ensimmäiseen hyökkäykseen Neves pallossa, Cristiano Ronaldo boksissa, Ronaldo harauttaa, ja Ronaldo tekee maalin! Rabona veto, Cristiano, Ronaldo iskee sinne 1-0, heti pelin alkuun, nopea maali. Unkaria vastaan Neves laidalta Ronaldolle. Ronaldo muuttaa harautus, kääntää sinne vasemmalle puolelle ja vetää Rabonalla Gulasin puikoista. Jalkavälistä uppoaa Cristiano Ronaldo, jälleen kerran hieno maali. Cristiano Ronaldo on tottunut näissä meidän FIFA-turnauksissa aina tekemään hienoja, kauniita maaleja ja tärkeitä maaleja. Mbappen maali Unkaria vastaan. Kylian Mbappe on läpi! Mbappe vastassa! Gulasi! Mbappe! Hieno maali, oi, minkä maalin Mbappe tekee. Siinä on tähän asti meidän ehkäisöön kaunein ja hienoin maali. Kylian Mbappe. Pieni rainbow flick nostaa pallon sieltä takaa. Sen jälkeen hyppää ja pistää volleylla siitä pallon maaliin. Hyppää tuohon ilmaan ja vetää. Ja Gulasi vaan katsoo, että mitä tuossa pitäisi tehdä. Pitäisikö tuossa tehdä jotakin? Maalivahti vain katsoo, kun Kylian Mbappe täysin tuhoaa Unkarin. Perisicin maali Tšekkejä vastaan. Perisic lähtee varmaan vetämään tästä. Hyvä paikka vetää. Ivan Perisic on pallon takana. Perisic! Ja se on siellä! Siellä se on! Vapari maali. Ja sen tekee Ivan Perisic. Taitaa olla meidän EM-kisojen ensimmäinen vapari maali. Ja sen tekee Ivan Perisic. Todella hyvä veto, sijoitus sinne yläkulmaan käytännössä. Wijnaldumin maali Tšekkejä vastaan. Dangerous ball. The crossbar got in the way. What a lovely strike. Lethal piece of finishing. Drilled home with true conviction. Tremendous goal. Well, we can see it again here. What a lovely inviting cross into the danger area that was. And then just look at the finish. He does so well to read the bounce. Often you can send these into row Z. I know I did. But he makes perfect contact. Stunning goal. Mertensin maali Italiaa vastaan. Ja nyt vastassa se Spinazzola. Kuitenkin keskittää ennen sitä. Ja pallo maaliin tolpan kautta. Mertens. Aivan älyttömän hieno maali Mertensiltä tähän. Keskitys lähtee oikeasta laidasta Carrascolta ja Mertens volleylla pallomaaliin. Pallo pomppi hieman ennen kuin Carrasco saa sen haltuun. Syöttö, keskitys ja sitten tolpan kautta. Siinä on kyllä nyt Donnarumma niin lähellä torjua. Tässä vielä tämä uusinta. Siellä siis Mertens ihan lentää tuon vedon jälkeen. Ai. Ja tuo kyllä varmasti ärsyttää Donnarummaa. Olsenin maali Tšekkejä vastaan. Hyvä paikka Tanskalla, lähteekö Olsen syöttävän, yrittää siinä vissiin syöttää, mutta ei saa syöttää, mutta sen jälkeen vetää! Kaunis maali! Skob Olsen tekee tästä maalin. Ja Tanska siirtyy 1-0 johtoon. Siinä oli aikaisemmin paikka Olsenilla, taisi yrittää syöttää Breitwaitille pientä nostoa siellä boksissa. Ei onnistunut se, puolustaja väsi väliin ja sen jälkeen pallo putoaa takas Olsen, että tässä tulee uusinta tästä. Joo, kyllä näyttää, että syöttö on. Siellä sitten pitää katsoa, että olisiko tuo ollut käsivirhe Olsenilta. Mutta sitä ei ainakaan VAR
ole ottamassa pois tällä hetkellä maalia. Todella hyvä veto tuosta aivan yläkulmaan. Vähän sen lopussa alkaa karttaa alaspäin, mutta todella hyvä nosto tuossa. Pallo pomppaa puolustajan kautta takaisin Olseni ja Olsen ottaa sen haltuun. Sen jälkeen tuo veto on kaunis. Andreas Skovolsen. Seuraavana äänestyksenä meillä on Tetepan EM-kisojen paras hetki. Ja ehdokkaina parhaimmalle hetkelle ovat Suomen ensimmäinen arvokisamaali Tanskaa vastaan. Glenn Kamara keskittämässä kohti Toiviota. Ja Toivio iskee sinne! Se on 1-0! Suomi johtaa Tanskaa! 84. tai 3. minuutin maali. Joona Toivio puskee. Pelannut todella hyvää puolustuspeliä Toivio. Ja nyt saa maalin. Todella hyvin puskee. Ei tanskalaispelaajat yllä siihen mitenkään. Belgian voitto rankkareilla Portugalia vastaan. Locked together then these two sides. And on we go now to penalty kicks. He's gambled on direction and won. Well, he's got his angles right there. Just look at that for goalkeeping. And he's taken the low road. Beautifully done. Well, he picked a corner, head down, good penalty. And just like that, he's come up with the save. Well, you have to have strong hands as a goalkeeper, and look at that. A goal now, and his team will prevail. And the penalty to win it. Well, he looked cool, he looked calm, he was in the zone, superb composure, well played indeed. Tanska kaataa Englannin semifinaaleissa. Heitto Delaneylle keskitys kohti Paulsenia. Maguire hoitaa toiseksi, mutta Paulsen pääsee vetämään ja pallo on maalissa. Tanska tasoittaa 1-1. Maguire munaa tilanteen aivan täysin. Delaney Dolbergille, Dolberg haastaa, Dolberg ei pääse vetopaikka, mutta Jensen pääsee pallomaaliin ja Tanska johtaa peliä 2-1. Siinä oli paikka Dolbergilla, mutta ei saanut vetoa. Dolberg haastaa tilanteessa todella hyvin, tulee loppuun asti, kunnes vihdoin viime englantilaispelaaja pääsee taklaamaan väliin. Ja siinä on se taklaus, mutta pallo pomppii Harry Maguiren kautta suoraan Jensenille. Englanti pääsee väliin, mutta pallo takaisin Tanskalle. Ja vihellys! Ja Tanska etenee finaaleihin Tetepan EM-kisoissa. Italian yleisö viheltää Espanjalle sen jälkeen, kun Espanja on kisojen ajan viheltänyt usealle eri joukkueelle. Ja nyt italialaisyleisö antaa espanjalaisten maista omaa lääkettään ja viheltävät, kun Espanjalla kestää laittaa pallo peliin. Ne, jotka muistavat, niin Espanja lohkopeleissä näissä meidän enkisoissa paljon espanjalaiset yleisö vihelteli, muun muassa Ruotsi-pelissä, kun Ruotsilla kesti laittaa palloa peliin, niin nyt italialaiset kostovat samalla mitalla, ja sehän on Italialle helppo tehdä, kun Italia johtaa peliä. Ja viimeisenä äänestyksenä on Tetepan EM-kisojen paras peli. Ja ehdokkaina tälle palkinnolle ovat Tanska vastaan Belgia, 3-3 thrilleri lohkovaiheessa. In a position from which they could potentially do a bit of damage here. It's still alive. Well, really stout defending there. Off the line. Opportunity for them to get back into the game. And this time, it's in. And that is not going to count. The decision is offside, Lee. My goodness, it looked as though he was clean through. And the referee, what will he do here? And the referee has reached for a red card. Hazard! And a goal! What a magnificent display! It's such a one-sided contest here. Oh, big opportunity. Couldn't grab hold of it. And a goal at the second time of asking. Well, into an attacking position. It's not too late for them. He's in with a chance. Oh, a goal! What a comeback! Who on earth could have predicted this? Belgia vastaan Portugali, rankkareilla päättynyt 2-1 Belgian voitto. Take the lead here, it's still alive. Oh, can you believe what we've just seen? For an equaliser. This could be the equaliser. And it is the equaliser. Late drama here, and no wonder
together celebrating. Could cross it in here. And the referee has pointed to the spot. A penalty it is, and a chance for them to forge ahead. And the keeper denies them from the spot. And on we go now to penalty kicks. And he picked a corner, head down, good penalty. And just like that, he's come up with the save. Well, you have to have strong hands as a goalkeeper, and look at that. A goal now, and his team will prevail. And the penalty to win it. Well, he looked cool, he looked calm, he was in the zone, superb composure, well played indeed. Englanti-Tanska semifinaalipeli, jossa Tanska voitti lukemin 2-1. Mutta nyt on todella hyvä vastahyökkäys. Harry Kane, kolme pelaajaa on läpi, kolme vastaan maalivahti. Harry Kane vetää itse tolpan kautta pallo uppoa maaliin. Harry Kane! Declan Rice siellä maassa jo on, ja Braithwaite haastaa, syöttää laitaan, ja veto tulee, mutta todella hyvä torjunta Jordan Pickfordilta. Kelle Dolberg haastaa, Dolberg ei pääse vetopaikkaan, mutta Jensen pääsee pallomaaliin. Englanti pääsee väliin, mutta pallo takaisin Tanskalle, ja vihellys, ja Tanska etenee finaaleihin Tetepan EM-kisoissa. Belgia-Italia, joka päättyy jatkoajan jälkeen 3-2 voittoon Belgialle. Pelaajat ovat oikealla paikoillaan ja Verratti laittaa palloa boksiin. Pitkänä tulee, Courtois nyrkkeilee poissa, mutta Barella pääsee vetämään. Ylärimaan menee lopulta. Barella vetää, torjunta. Pallo putoaa Immobilelle ja Immobile iskee Italian 1-0 johtoon. Ja nyt vastaa se Spinazzola, kuitenkin keskittää ennen sitä. Ja pallo maaliin, tolpan kautta, Mertens. Hallita palloa, tulee läpi. Donnarumma vastassa syöttää tyhjiin Lukakulle, mutta ei onnistu tämä. Nyt tulee Belgia vielä, jatkoajan lopussa, Mertens syöttää, Trossard, ja hän voittaa pelin Belgialle, juoksee maaliin hakemaan vissiin palloa, kahtuu Donnarumma, nyt siellä on kyllä hirveätä tuo Belgian juhliminen siellä maalissa. Italialaiset ovat maassa, eivät pysty välittämään tästä tilanteesta oikein mitenkään, mutta Donnarumma varmasti ärsyttää tuo, Donnarumma kyllä yrittää parhaansa tuohon. Ukraina-Itävalta. Uskomaton määrä tilanteita pelissä, joka lopulta päättyi Itävallan 2-1 voittoon. Astuu tälläkin kertaa pallon taakse. Buschan vastassa ja torjuu! Ei saa tehtyä Alaba tästä. Mykolenko pallon kanssa boksi reunalla. Mykolenko. Zhugankov keskittää Yaremchukille ja siellä se on. Ukraina tekee maalin ja siirtyy 1-0 johtoon tässä pelissä. Ei saa nyt Ukraina takaa pois sitä. Ja nyt on hyökkäjä läpi ja sinne uppoaa. Se on 1-1 Itävallan tasoitusmaali. Kalajic vaikealla nimellään tekee maalin. Hyvää rakentelua siinä nytten. Sivchenko pääsee paikkaan. Sivchenko! Mutta Slager torjuu tämän. Hyvä pallo. Baumgartner epäonnistunut veto, mutta torjunnan jälkeen reboundista pallomaaliin Itävalta 2-1 johtoon tässä pelissä. Sabitzer iskee maalin. Vapaa potku Ukrainalle. Hyvästä paikasta voi lähteä keskittämään. Keskitys Marlos yrittää siinä vähän saksarin näköistä vetoa, mutta Marlos epäonnistuu tästä. Ukraina hyökkää, Bolbat pallon kanssa, Moraes, Marlos paikassa, mutta Slager torjuu jälleen kerran. Ja siinä on kaikki äänestykset kuoksessa, linkki jokaisen äänestykseen, käykää äänestämässä jokaisessa näissä, siinä ei mene hirveän aikaa. Myös Lutamin kommentteihin, jos muistan, niin laitan kaikki nämä äänestykset. Ja tässä videolla siis videoklippejä liittyen näihin äänestyksiin, jotka auttaa teitä valitsemaan teidän voittajanne, jos et ole katsonut kaikkia videoita tai jos ette muista kaikkia videoita. Tässä olisi vielä ollut yksi äänestys, joka olisi ollut paras torjunta näissä kisoissa. Meillä oli paljon hyviä torjuntoja, ehkä jotkut niistä pyörii ruudulla tällä hetkellä, mutta mulla ei ollut aikaa tehdä näin monta äänestystä, jotenka Tetepan kanava itse antaisi tämän palkinnon Schlagerille, Itävallan maalivahdille, tästä torjunnasta Hollantia vastaan. Depay could be. Great save following the close range effort. Look how close he gets to the goalkeeper. It's a really, really good save in the end. Paljon myös oli muita torjuntoja, jotka ehkä teidän mielestä parempia kuin tämä, mutta voitte myös kertoa kommentissa oman mielipiteen parhaaseen torjuntaan, mikäli haluatte. Mutta ei mulla muuta tähän väliin, lähdetään seuraavan segmentin pariin. Ja tässä näkyy maalipörssin tällä hetkellä tilanne.
Vasemmalla puolella nimeä näkyy maalien määrä, ja sitten sen lukee pelaajan nimi. Laitoin ne näin päin, koska sillä tavalla mä sain näin helposti järjesteltyä tähän mun Excel-tiedostoon. Eniten maaleja tehnyt Harry Kane. Sen jälkeen meillä on yhdellä, kahdella, kolmella, neljällä pelaajalla 4 maalia. Sen jälkeen tässä on kaikki 3 maalin miehet, ja ne näkyykin kaikki tässä näköjään ruudulla just, eli 12 pelaajaa on saanut yhteensä 3 maalia tai enemmän. Sen jälkeen näkyy kaikki 2 maalin miehet, toivon mukaan siellä ei hirveänä kirjoitusvirheitä. 1 maalin miehet, tuossa Borar on siis slovenialaispelaaja, mutta korvasi Slovakiaa, eli siinä ainoa pelaaja, koska Slovakia oli ainoa joukko, jota mä en tehnyt itse, vaan laitoin vaan Slovenian korvaamaan. Muuten kaikki pitäisi olla ihan normaaleja pelaajia EM-kisoista ja niin edelleen. Yhteensä meillä oli 70 maalin tekijää meidän EM-kisoissa Alaba siellä viimeisenä, koska nämä menee ykkösjärjestyksessä. Sillä tavalla mä sain silleen, että kutonen on ekana ja vikana sitten ne, jotka on tehnyt vain 1 maalin. Mut siellä siis nämä vielä kaikki maalin tekijät, tuon mukaan sillä ei hirveänä kirjoitusvirheitä ole nimissä tai mitään semmoista. Ja järjestyksen pitäisi olla oikein, mä tarkistin aika hyvin. Eli selkeästi Harry Kane voittaa meille Golden Bootin, eli kultaisen kengän. Mikäli ei mitään ihmeitä tapahdu, koska tietenkin Immobile 4 maalilla ja on vielä finaaleissa mukana. Kuvaushetkellä tosiaan Englanti-Tanska-peliä ei ole vielä pelattu, jotenka en tiedä, onko Harry Kanella sitten oikeassa elämässä mahdollisuutta tehdä myös finaalissa maaleja vai onko Tanska finaalissa. Mutta mikäli Englanti voittaa pelin, niin Kanella mahdollisuus tehdä vielä lisää maaleja Immobiilesti siinä myös takana mahdollisuus mennä vielä Kanein ohi. Ja muuten täällä pelaajia ei taikka olla hirveän korkealla. Mutta tuossa maalipörssiä katsotaan se vielä sitten finaalivideon jälkeen päivitettynä, ja sitten vikassa EM Extra-videossa julkaistaan, kuka oikeasti voittaa virallisesti kultaisen kengän niin sanotusti meidän EM-kisoista. Laitetaan vaikka vertauksena tähän ruudulle näkymään myös tuon oikean elämän EM-kisojen maalipörssitilanteen tällä hetkellä, joka on siis, kun mä editoin tätä, niin Englanti-Tanska-pelin jälkeen, eli se on sentään päivitetty oikein, vaikka kuvaushetkellä ei ole vielä pelattu sitä peliä. Mutta seuraavaksi lähdetään katsomaan, miten pudotuspelit meni oikeassa elämässä ja verrattuna niitä noihin meidän EM-kisapeleihin. Ja siinä ruudulla ensimmäisen pudotuspelikierroksen tulokset, eli siellä meille 3 väärin mennyttä, eli missä voittaja on mennyt väärin, ja lopuissa voittaja on mennyt oikein, mutta maaliero väärin. Eli ei yhtään täysin oikeaa tulosta täällä. Tosiaan Wales-Tanska meni meille jatkoajalle, mutta oikeasti Tanska voitti ylivoimaisesti. Meillä Italia voitti 2-0, mutta oikeassa elämässä 2-1 vasta jatkoajan jälkeen. Meillä Hollanti voitti 2-2 maalin erolla, eli 3-1, mutta oikeasti Tsekki yllätti todella kovasti ja voitti 2-0. Meillä Belgia-Portugali päättyi lopulta 2-1 Belgian voittoon rankkarin jälkeen, mutta oikeassa elämässä Belgia voitti 1-0 virallisella 90 minuutin peliajalla. Kroatia-Espanja meille päättyi 2 maalin voitto Espanjalle. Oikeassa elämässä Espanja voitti 2 maalin erolla, mutta vasta jatkoajan jälkeen lukemin 5-3. Meillä Ranska voitti 2-0, mutta Sveitsi teki ihmeen ja yllätti Ranskaa vastaan rankkarivoitolla lukemin 4-3 Sveitsi eteni. Sitten Englanti-Saksa päättyi meillä 1-0, oikeassa elämässä 2-0. Ruotsi voitti meillä Ukraina, mutta oikeassa elämässä jatkoajalla Ukraina voitti Ruotsin lukemin 2-1. Toisella pudotuskierroksella meillä Sveitsi Espanja päättyi jatkoajan jälkeen Espanja 1-0 voittoon. Oikeassa elämässä myös meni jatkoajalle, mutta Espanja voitti sen lopulta 2-1 rankkareilla. Tuossa pitäisi lukea rank, niin kuin rankkarit. Eli se meni jatkoajalle myös se peli, mutta vähemmän maaleja meillä kuin oikeassa elämässä ja lopulta rankkareilla Espanja voitti Sveitsin. Sitten ainoa täällä väärin mennyt peli, eli Belgia-Italia. Meillä Belgia voitti 3-2 jatkoajalla, oikeassa elämässä Italia voitti varsinaisella ajalla 2-1. Sitten Tanska-Tsekki-peli, meillä päättyi 1-0 Tanska-voittoon, oikeassa elämässä 2-1 Tanska-voitto. Ja Ukraina-Englanti oli meillä tulla tiukka peli, Ukraina pelasi todella hyvin meillä FIFassa, mutta oikeassa elämässä taas Englanti 4-0 tuhosi Ukrainan. Ja tosiaan tässä vielä nuo semifinaalit. Siellä siis meidän Italia ja Espanja päättyi 2-0. Oikeassa elämässä rankkareilla Italia voitti lopulta 2-1. Siinä siis 1-1 mentiin jatkoajalle.
Meillä taas Englanti-Tanska-peli päättyi Tanskan 2-1 voittoon. Oikeassa elämässä Englanti voitti 2-1. Siellä siis yksi väärin, yksi oikein, voittaja oikein, mutta tietenkään koko tulos ei ole ollut oikein siinä. Ja enää edessä on vaan finaali, jossa vastakkain Italia ja Englanti. Se video tulee luultavimmin huomenna, siitä kun tämä video tulee, niin huomenna, koska tämä pitäisi olla lauantaina. Huomenna sunnuntaina on se finaali, eli kello 15.00 tulee se peli tänne kanavalle, ja sitten oikean elämän peli pelataan 10:00 illalla. Ja sitten joko maanantaina tai tiistaina, luultavimmin tiistaina, tulee tuo EM Extra, jotenka maanantaihin asti, johonkin keskipäivälle maanantaina, on aikaa äänestää noissa äänestyksissä, mitkä on kuvauksessa, ja varmaan laitan kommentteihinkin, jos muistan. Mutta sinne siis aikaa äänestää voittaja niihin moneen eri äänestykseen. Mutta se oli tuloksen osalta siinä. Aika lailla kaikki jutut tässä videossa nyt on käyty läpitte, jotenka eiköhän me lopetella tähän tämä EM Extra-video, ja jatketaan sitten ensi kerralla finaalin jälkeen katsomaan koko turnauksen voittajia, highlightteja ja niin edelleen. Mutta tosiaan ei mulla muuta, jos piditte, jättäkää tykkäystä, pistäkää alas kommentissa jotakin asiaa ja pistäkää kanavan tilaukseen. Tilatkaa myös mun kakkoskanava, linkit kuvauksessa ja ruudulla myös kaksi videota, toinen tältä kanalta ja toista mun kakkoskanalta. Käykää katsomassa ne, jos te olette vielä nähneet, mutta ei mulla muuta, se on ensi videoon. Heipää, hei!